Suomalaisissa vesissä on jotain mystistä. Onko siinä 1,20 päässä jotain, mitä mä en näe, joku kala tai joku muu, mikä sattuu just siihen reitille ja just tehtiin lipahtaa pois ennen kuin mä uin. Vesi on aina ollut mulle tärkeää, niin siitä tulee semmoinen olo, että on osa sitä ympäristöä, sitä luontoa. Aina kun mä menen uimaan, niin mä olen hetkisen jossain toisessa maailmassa ja uinti avovedessä merkitsee mulle sellaista jonkinnäköistä rauhoittumista. Kesä 2018 ja Suomessa oli silloin tämä 6 viikkoa kestävä käristyskupoli. Se oli se mun niin sanottu päätepysäkki, että silloin mä heräsin, että ei tämä tällä voi jatkuu. Jos me lämmitetään tätä palloa me omilla tekemisillään näin paljon, niin pitää olla jotain muutakin. En todellakaan tule hissiin. Mulla on ahtaanpoikakamua. Mulla on pakko päästä rappusiikit kyydessä. Mitä muuta mä pelkään vai? Joo, kyllä mä pelkään sitä, että sekä elinkeino, että raha, että talous menee kaiken edelle ja me havahdutaan siihen ihan liian myöhään, sitten kun on myöhäistä. Mutta kaikista eniten mä pelkään varmaan ilmastonmuutoksessa sitä, että kun se ilmiö alkaa jossain vaiheessa ruokkia itseään, niin se tulee hyvin nopeasti vastaan ne todella katastrofaaliset seuraukset. Wow, mitkä maisemat! Siellä taustalla oleva se, että minkä takia me oikeasti tehdään. Ei me tehdä tätä sen takia, että me yritettäisiin saavuttaa jotain ennätyksiä, vaan tässä on ihan tämä eri systeemi, että tässä on tämä lähiliikunta ja ympäristö ja ilmasto ja tämmöiset näin, niin tässä on ihan vähän erilaiset motiivit, miksi tätä on alun perin lähdetty tekemään. Koska se teoreettinen maaliin saapuminen? No, mä laskin, että 9,5–10 tuntia menee maksimissaan. Niin viimeistään 6 pitää olla sit siellä reposaadessa, tai ollaan, jos keli on tommonen, ettei siellä ole mitään hirveät myrskyä. Sitten meidän täytyy varmaan käydä niitä riskitekijöitä, että mikä on se pahin, mitä voi tapahtua. Sydänkohtaus. Sydänkohtaus, niin miten Ari, niin mistä me sitten havaitaan se, kun meidän täytyy se jollakin tavalla havaita, hän ei sitä kyllä havaitse. Ei hän havaitse, jos Jaska tuntee olossasi jotain huonoa, niin kuin ollaan ennenkin, niin hän pystyy. Joo, niin siellä kun ihan jossain triatlon kisoissa. Niin, hän pystyy välittömästi, kun alkaa olla vähän tunne. Joo. Jos hänet loppuu niin veto täysin sekunnissa, niin jääkö hän kelluu? Eli se on niin pelastettavissa pinnasta. On. Jos se nyt kelluu, niin sitten me huomataan, että se kelluu. Siinä ei kerran kissaa sanoa, kun me lasketaan ramppilla 110. Mä otin tämmösen mukaan, että täytyy vähän lappaa vettä pottua. Tai sitten semmonen 10 tunnin, 9 tunnin wardrobe tänään. Ensinnäkin suomalaiset liikkuu aika vähän nykyään ja koko aika vähemmän ja vähemmän. Mä oon ihan aidosti huolissani, että onko kohta kaikki 50-vuotiaat rollaattorilla liikenteessä. Mä oon huomannut, että osa ihmisistä jopa pelkää hengästymistä. Että niillä tapahtuu jotain sanoikuvaamatonta, kun ne hengästyy. Meillä on tällaista vaivotonta tarjontaa nykyään niin paljon. Ruoka tuodaan kotiin ja sun ei tarvitse mennä edes videovuokraamoon enää, kun sä voit katsoa jostakin suoratoista palvelusta kaikki leffat ja sarjat. Niin, kyllä mä haluaisin, että mun omalla tekemisellä niin olisi sellainen vaikutus niin kuin ihmisiin, että ne lähtis liikenteeseen, mutta ymmärtäisi samaan aikaan, että ei tarvi juosta 50 kilometriä tai uida 27 kilometriä
vaan kaiken näköinen liike on hyväksi. Liikunnan aloittamisen kynnys on siellä oikeastaan semmoinen psykologinen siellä korvien välissä, koska fyysisesti se ei vaadi juuri mitään ponnisteluita. Ja varsinkin taajamissa ja keskustoissa ja muissa, niin missä tällä hetkellä tehdään lyhyetkin matkat autolla, niin pyöräilyn lisääminen on semmoinen todella helppo tapa lisätä myöskin aerobista kuntoa. Kun sä lähdet pyöräliikenteeseen, niin siinä tapahtuu heti 2 positiivista asiaa. Sä vähennät päästöjä, eli CO2-päästöjä, ja sitten samaan aikaan sä kohotat sun aerobista kuntoa. Niin mä en tiedä, mikä voisi olla sen parempaa. Jos ihmiset matkasivat vielä 100 vuotta sitten, niiden reviiri oli 20-30 kilometriä. Nyt reviiri on maailman ympäri. Reviiri vaan laajenee ja samaan aikaan me käytetään meidän olemassa olevat resurssit tällä planeetalla. Kuitenkin me voitaisiin löytää tosi hienoja asioita pitämällä meidän reviiri pienenä. Meidän ympärillä on niin paljon kauniita ja ainutlaatuisia asioita. Niin kuin esimerkiksi tämä Meijoki. Täällä uidessa jotenkin sellainen kuin lomamatka Kolosseumiin Roomaan menettää merkityksessä. Mä näen sen kyllä valokuvistakin. Mulla on monta kirjaa, missä on kuvia Kolosseumista ja Instakin on ihan täynnä niitä. Laittaa tää Launaisten veneenlaskupaikka. Ja mikä puuttuu vai? Toinen vene! Ette sitä laittanut sitä viestiä sinne, että me ollaan paljon aikaisemmin täällä. Onks se toi? Ympärillä oleva vesiliikenne on iso riski, koska mua on tosi vaikea nähdä täältä vedestä. Turvaveneen tiimin tehtävä on varmistaa, että muut veneet pysyy tarpeeksi kaukana musta. Ei se uskaa niin lujalla meidän lähellä ajattaa. Ei. Mut nyt nähdään tuolta, jos sieltä tulee joku, niin... Mekin sieltä tultiin. Samanlainen kaikki mun sieltä tulee. Joo. Niin no. Joo, no Koivun kohdalla urku auki. Niin. Noi pudotti vauhtia kyllä vähän ja no ei kauan. Jaska! Jasko! Jaska! Jaska! Hei! Hei! Tule tähän veneen kylkeen! Sieltä tulee... No perkele uidakkaan rauhassa. Ja lisää vedet. Mä vähän otan näitä aaltoita. Joo. Näetkö sä mikä on oikeanpuolimmaisen tuulimylly? Joo. Niin siitä vähän oikeanpuolelle ota suurin piirtein, otat sä targetiksi? Nyt mä näen pikkuhiljaa jo vihreä. Joo, sitä kohda mennään. Joo. Pidetäänkö tauko? Joo. Mä otan tässä nyt jo ne, että ehtii kato imeytyy nyt ne energiat. Okei. Ramppi. Odotas vaan. Yes. Tervetuloa. Kiitos. Mikä fiilis? Ihan hyvä. Eihän
Ei havari yhtään semmoinen, kun se on 2008. Mitä? Ei oo. Joo, ja kaikki on ok. Joo, kaikki Ihan hyvä. tajunta on ok ja... Ei oo. Niin no silta oli silloin sen ensimmäisen kerran kokemuksen perusteella, niin silloin se vesimassojen liike oli se, mikä, että sieltä vesimassat paino tänne joelle päin ja siihen lahdelle. Niin se teki sen, että siihen tuli uimarille niin kuin tämmöinen vasta-aalto uima-allas, jolloin se eteneminen pysähtyi niin kuin siihen. Jäätävä pitkä tää selkä. Se on. Nyt me ollaan melkein siinä. Niin on, joo. Ei tässä ole enää mitään. Se on teidän homma se. Ai että. Kaikki on jees, mä lähden. Tseppiä. Yeah, right. Silloinhan me oltiin tuossa ennen niitä siltoja, niin sit se aina tuntui, että se kysyi meidän mielestä koko ajan se kysyi, että mihin mennään, mihin suuntaan mennään. Ja sitten se niinku huusi nimellään aina, että Jarmo, älkää jättäkö. Se oli ihan semmoinen mieleenpainuva juttu siitä eka uinnista kyllä. Ja sitten, Jaska, mennään tosta vasemmasta reiästä, koska siinä on pieni rafiikki. Nyt on ylitetty 2018 maa. Liikunnassa on sellainen mahtava homma, että se tuottaa hyvää oloa. Serotoniinitasot nousee. Joku hakee nautintoa herkuttelusta, alkoholista, shoppailusta tai matkailusta. Mä saan nautintoa liikunnasta. Mitä? Joo, mitä kohde? Kaikki liittyy nykyään kuluttamiseen. Välillä tuntuu, että kuluttamisesta on tullut elämätarkoitus. Mä olen kyllä tästä trendistä ihan eri mieltä. Meidän on täysin mahdollista muuttaa tapamme kuluttaa niin, että se ei mitenkään laske hyvinvointitasoa, vaan päinvastoin. Se voi nostaa elämänlaadun ihan uusiin sfääreihin. On nimittäin erilaisia muotoja kuluttaa niin, ettei sieltä synny yhtään päästäjä. Mä kulutan mieluummin itseäni uimalla tai juoksemalla sen sijaan, että ostan se Kiinassa valmistettu porealtaa takapihalle, maksa siitä maltaita ja aiheuta sillä valtavat päästöt. Mä uin täällä joella siksi, että mä haluan innostaa ihmisiä elämään täysillä ja näkemään vaihtoehtoja kuluttamiselle. Nyt se on se, kato se möki, siellä on se valkoinen pömpeli, siitä alaspäin suoraan tänne päin. Joo, ei paljon silmällä erota. Aika kova uimari on, että ei nykyisin kauhean montaa ollut, kun tuommoista pystyisi. Hyvä, kun tuolta sillalta joku uistan märkäpuku päällä. Saatikka kaupunkista saakka, että ei kyllä on. Taputetaan sit, kun se on laituris kiinni. Niin. Kääntää sitä portaita. No niin, takas sit vaan. No niin. Sä voit mennä kyljelle ja oot sillä rennon näköinen. Helppo sun oli. Tällaisesta on uitettu koko matka. On peikattu jossain kohtaa. Joo, kyllä. Kyllä mä toivoisin sitä, että ihmiset jossain vaiheessa ymmärtäisi, että ei kulutettaisi, ei kulutuksen kautta, vaan enemmän tämmöisen henkisen hyvinvoinnin kautta. Niin sitten kun me löydetään semmoinen vähän niin kuin tasapaino sinne omaa sisimpään sekä yksilöinä että yhteiskuntana, niin mä toivoisin sitä, että sen jälkeen me voitaisiin muuttaa sitä suuntaa ja pystyttäisiin vielä jopa pelastamaan tämä planeetta. Se pitää jättää jälkipolville.